kokista. 1 pulle kokista ja sit... Vittu, voi ei oo mitään. On extended mäkitty. Täh? Kibe extended max. Ota tästä vittu, tässä on toi. Joo, siis joo. Ei me AK, se on vähän paska homma. Mulla on vaan molemmissa se extended mäki, mutta en voi sille mitään. Mulla on yhdessä huoneeksi. Mihinkäs tää nyt menee tää alue? Menee ihan sellainen tänne Purifier. Menee tossa silloin menee. Joris silloin. Lähdetään fucking nopeesti. Pitää ottaa toi AK. AK kouraa. Joo, Roskokissa on vielä enemmän. Juu, mähän sanoin Purifier. Nyt täytyy Aha. Ootas nytte. Toi vois olla ehkä. PS 15. Purifier. Let's go, huume driverman. Mun mielestä tossa on semmonen korkea. Joo, se on toi talo. Toi talo on sellainen. 2-kerroksinen, missä aukeaa ne molemmat. Niin. Yes. That's what it is. That's what it is. Mikäs siihen oli lahon pukki keskellä peltoa? Lakki mennä. Allu on lahonnut. Kukas täällä istuu? Vittu näköjään saatan sähköpylvässä eikä ei laatikot. Vitun laatikot istu siellä näköjään takana. Kelaatko joku ois ollut noitten laatikkojen vieressä? Vittu se on säikähtänyt kyllä kun tosta tulee. Pysyä nyt tohon väliin puristuksiin. Hoppaa. Aja suoraan sisään, mennään bossina. Oliko se ollut jo? Lol. Vittu, et jäi hienosti tuo auto. Niin ei, täällä on 8. Siinä oli kyllä vittu netti drivingi. Pakko heittää kyllä tosta